si le to pillat. Botti safka to venta, iski tää vaan kovempaa. Tätä ei osannut odottaa. Korona, korona, nuori korona flex. No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videon nimi on Kakka Korona. No miksi tää on Kakka Korona? No, minäpäs kerron. Kun nämä vuosi alkoi, minä en osannut odottaa, että tämmönen korona... pilas kaikki suunnitelmat ja jne. Ja nyt tuli tämmönen, että korona leviää nyt baareissa. Kiva. Ihmiset ei ole varmaan käyttää niitä maskejansa baareissa, kun uutinen tuli vastaan, mut niin. Kaikki kivat peruutus, munamarkkinat sekä karinelta ja jenne. Mitä näinä piti olla kesällä, niin kaikki peruutus, koska kakka korona tuli. Ja meikäläinen ei aina tykkää koronasta. Mä en tiedä teistä, tykkääks te? Ei vissii, koska korona. Että joo. Minä halusin kovasti, että kakka korona olisi jo lopullisesti ohi. No, toivottavasti ensi vuonna sitten olisi. Ohi. Aina ei toivon niin. Mutta aina voi sitä toivoa, jos haluaa, että minä inhoan koronaa niin paljon, että mun pää räjähtää. Mä en edes tiedä miksi. Niin. En vaan tiiä. Että joo. Tuo vaan nyt kakka ja kakka vuosi ja tää pysyy aina toistaiseksi kakkana. Saas nää miten tän talven. Talvenen käy. Joudutaanko karanteeni vai ei? Siltä vähän vaikuttaisi, että joututaan karanteeniin, mut kukaan ei osaa vielä sanoa, mitä tulee. Koronavirus. Et, joo. Miksi tämmönen taudin piti tulla just tänä vuonna? Tai miksi piti tulla ylipäätänsä? Et, mä ihmettelen, miksi tänne taudin edes tuli, tai virus.
tuli edes ylipäätänsä. Joo. Joo. Mutta hei, tämä video on nyt tässä, se on moikka moi. Joo, Kalliolla, Kukkulalla, katsotaan miten Suomi kossuu, hukkuu. 1000 kiloa kukkaa mullan alla, reppu de fäni, ettei halu törmää tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.